Andy Alapotku podcast tässä taas, terve. Tällä kertaa aiheena tainyrkkeilyn MM-kisat, niin kuin oli viimeksikin, mutta nyt sitten jälkipuinnit niistä. Mun pitää kuitenkin ennen tässä, kun menen varsinaiseen aiheeseen, niin mainita se, että nythän tuli niin sanottu potkunyrkkeilyn maailmanmestaruus Suomeen myöskin samaan aikaan, ja tämä oli lievästi hämmentävä tapaus, eli käytännössä urheilija, joka ei ole tainyrkkeilyssä edes Suomen mestari, hänellä SM-mitaleita on, potkunyrkkeilyssä käsittääkseni ei koskaan otellut, niin kävi sitten erään Kääpiöliiton MM-kisoissa. Tämän liiton kaikki toiminta on käsittääkseni Englannissa, ei toimi kansainvälisesti ainakaan merkittävästi. En ollut ikinä kuullutkaan tästä liitosta ennen tätä, niin hän kävi siellä sitten ottelemassa jossakin tatami low kick light jossain tämän tyyppisessä sarjassa ja voitti sen, tai en itse asiassa edes tiedä, että otteliko hän vai oliko jopa sarjan ainoa osallistuja, koska siitä ei mitään sen tarkempaa tietoa ole kuin, että hän maailmanmestari nyt on. Tässä aivan käsittämätöntä toimintaa halventaa tietysti niin kuin oikeiden maailmanmestarien arvoa ja etenkin sellaista, jotka osallistuu niin kuin, oikeisiin maailmanmestaruuskisoihin, mutta eivät sitten siellä menesty, koska se taso niissä on vähän erilainen kuin tällaisissa kyläkisoissa. Aivan siis kummallista, siis, että henkilö ensimmäistä kertaa osallistuu johonkin urheilulajiin ja voittaa siinä heti maailmanmestaruuden. Voi olla, että jos mä nyt menen elämässäni ensimmäistä kertaa hyppään mäkihyppyä tai juokseen maratoniin, niin mä en välttämättä voita sit ihan maailmanmestaruutta siinä. Mutta en kyllä voi niinku ymmärtää tämmöistä toimintaa. Ammattilaisissahan tämä on hieman eri asia, koska siellä ei ole sellaista liittoa, joka olisi niinku selkeä, että tämä on nyt se niin kuin isoin liitto ja tai organisaatio, ja tämän kun voitat, niin olet sitten niin kuin se virallinen maailmanmestari, koska sellaisia ei ole, vaan on runsaasti erilaisia kilpailevia organisaatioita, joista mikään ei ole niin kuin selkeä semmoinen ykkönen, ei potkunyrkkeilyssä eikä tainyrkkeilyssä, niin siksi siinä on mun mielestä niin kuin järkevää ja asiallista, että hoidat kaikki mahdolliset tittelit pois kuljeksimasta, mitä pystyt, ja sitten sen jälkeen ihmiset antaa niille sen arvon, minkä antavat. Mutta amatööreissä se tilanne on täysin toinen, eli sekä potkunyrkkeilyssä että tainyrkkeilyssä on kummassakin oma selkeä ykkösamatööriliitto, joka on täysin eri tasolla kuin mitkään muut, eli tainyrkkeilyssä IFMA ja potkunyrkkeilyssä VAKO. Eli nämä on niin kuin ne, jotka esimerkiksi kansainvälinen olympiakomitea hyväksyy ja jotka on nyt sitten mahdollisesti jopa menossa olympialaisiin, jos joku on. Et mikään muu amatööriliitto kummassakaan lajissa ei ole niin kuin millään lailla vertailukelpoinen näiden kanssa. Et niissä, kun näiden maailmanmestaruuden voitat, niin voit oikeasti sanoa, että olet sitten niin kuin amatöörien maailmanmestari tässä lajissa. Ja se on se kovin suoritus, mitä lajeissa voi amatöörinä saavuttaa. jos mitkään muut liitot niin kuin amatöörinä ei mun mielestä ole niin kuin minkään millä lailla vertailukelpoisia, ja varsinkaan niin kun ei ole mitään järkeä siinä, että lähtee toimimaan sitten, koska tämä hajottaa niin kun lajin toimimista kansainvälisesti. Et jokainen varmaan ymmärtää, että se on niin kun, lajille edullista, että kaikki maailman sen lajin harrastajat olisi samassa liitossa. Et silloin kaikki niin kuin olympiahaaveet ja tällaiset niin on huomattavasti realistisempia kuin se, että jos ne
jakautuu useisiin liittoihin. Ja kun kuitenkin tämmöinen niin sanottu oikea liitto on olemassa, niin minkään muun liiton toimintaan osallistumista mä en voi ollenkaan ymmärtää, että mikä siinä ei muuta kuin joku henkilökohtainen maineen tavoittelu voi olla taustalla. Ja tosiaan, että ehkä olisi hyvä voittaa edes se Suomen mestaruus nyt ennen kuin lähtee jotain maailmanmestaruksia hakemaan maailmalta. Sellaista se siitä. Sitten mennään näihin oikeisiin maailmanmestaruuskisoihin. Eli Bangkokissa tosiaan oli tainnyrkkeilyn maailmanmestaruuskisat ja osallistujia oli todella paljon, kisojen taso oli todella kova ja selkeästi lisääntyi se ottelijoiden määrä. Et ne on aikaisemmin, kun ne on ollut Meksikossa ja Valko-Venäjällä ja Ruotsissa ne on ollut aikaisemmin, niin siellä on varsinkin miesten sarjat on ollut selkeästi pienempiä kuin aiemmin. Ja myöskin naisten sarjat, että siellähän oli Tessa Kaakkosellahan oli 5 matsia, että se oli itse asiassa isoin määrä, mitä suomalaisilla olisi voinut olla. Siellä olisi jätkätkin päässyt 4 matsilla, tosin niissä sarjoissa oli sitten yli 16 ottelijaa, että siellä osa sitten joutui vetämään sen 5 matsin setin, mutta sattui hyvä arpa onni. Tämähän tietysti vaikeuttaa sitä mitalin saamista, olettaen siis, että sä et ole se kaikkein paras. Et sehän on nimenomaan näissä turnauksissa, että turnauksessa periaatteessa selviää vain se paras, ei välttämättä toiseksi ja kolmanneksi paras, koska siinähän voi käydä sillä tavalla, että vaikka sä olisit absoluuttisesti se kisojen toiseksi paras ottelija, niin sullehan voi arpa heittää sen kaikkein parhaan heti ensimmäisellä kierroksella vastaan. Ja sit sä häviät sille, sä sijoitut sijoille 17-32, ja vaikka sä olit todellisuudessa kisojen toiseksi paras ottelija, ja se ehkä joutui kaikkein tiukimmalle se mestari sitten sun kanssa. Tämän takia, niin jos sä et ole nyt ihan absoluuttisesti paras, niin se menestyminen ja esimerkiksi mitalin tai finaalipaikan saaminen niin on vaikeampaa tietysti vaikka 32 ottelijan sarjassa kuin 8 ottelijan sarjassa, koska sä saatat sen yhden matsin esimerkiksi saa walkoverilla ja sit sä ootkin jo mitaleilla, tai jos sulla on 8 ottelijan sarja tai vastaavaa, niin siksi se menestysmahdollisuudet tietysti, vaikka siellä olisi ne huiput, olisi ne samat tyypit ja se sarjan absoluuttinen taso olisi sama, niin se, että kun se sarjan koko kasvaa, niin mitalin saaminen vaikeutuu. Suomalaisilla noin yleisesti hommahan meni niin, että naisilla meni hyvin ja miehillä huonosti. Eli tuloksellisesti siis. Käyn kohta lähemmin näitä. Eli naisten 6 hengen joukkue saavutti 4 mitalia, joista 1 Nurmisen Sanni niin alle 23-vuotiaiden sarjassa. Ja tämä pitää tosiaan vielä kehua tätä. Eli tämä on niin kun mun mielestä äärimmäisen hyvä uudistus tämä, että on niin kun alle 23-vuotiaiden sarja erikseen, että se B-sarja on jotenkin se oli hyvin kummallinen konsepti ja sen arvon määrittely ja sellainen niin on vähintäänkin hankalaa, mutta se, että jos sä oot alle 23-vuotiaiden maailmanmestari tai alle 23-vuotiaiden M-pronssimitalisti niin kuin Sanni, niin se on selkeä semmoinen helppo ihmisten, jotka ei ole laji-ihmisiä, niin hahmottaa, että minkälainen sarja se on. Ihan samalla laillahan on kaikissa niin kuin olympialajissa kiekoheitossa ja painissa ja 100 metrin juoksuissa ja näin edelleen. Niin niissähän on monasti just tyypillisesti alle 23-vuotiaat. Joskus voi olla alle 22-vuotiaat tai vastaavaa, mutta joka tapauksessa niin erittäin hyvä uudistus, että tällainen sarja siis tuli.
No joo, siis muuthan oli, eli Satu Mykkänen toi sit hopeaa ja sitten Anna Rantanen ja Tessa Kakkonen niin tuota kultaa. Ja tuota, näistä tuota, muut, paitsi Satu Mykkänen, joka on Helsinki Thai Boxing Clubilla, niin muut edustaa sitten Lahtea, Lahti Thai Boxing Clubia. Tämä Rantanen käsittääkseni asuu Tukholmassa, että hän varmaan reenaa siellä, mutta tuota, edusti kuitenkin Lahtea, että Lahdelle ja Vappula Hannulle niin kuin tuota, aivan käsittämätön menestys. Et tuota, kolme MM-mitalia, niin huhhuh. Tuota, siellä on jotakin tehty oikein nytten aika isolla rintamalla. Tuota, joo, sitten miesten osalta niin tuota, kolme ottelijaa ja tuloksena yksi otteluvoitto, kaksi sijoitusta 9-16 ja yksi 5-8. Et tuota, tässä nyt tuota, mun mielestä niin jätkät suoriutu niin kuin ihan hyvin, et ei voi niin kuin missään tapauksessa ottelijoiden tuota, suoritustasoa haukkua tai että he olisivat niin kuin menestyneet huonosti vaan tuota, tai suoriutuneet huonosti, vaan kisojen taso vaan on äärimmäisen kova, et tuota, se ei vaan riittänyt. Runttihan otteli ihan loistavasti sitä tuota, kreikkalaista kundiin vastaan. Mietin jopa, että tuota, joissain erissä, että olisiko mahdollisesti erään voittanutkin. Tämä yleensä niin kuin erään alun vei ja sitten tämä kreikkalainen vei erään lopun. Ja tuota, mietitään oikeasti, runtti on tosiaan liian pieni raskaaseen sarjaan, että 91 olisi hänelle oikea sarja. Ja sitten jos mietitään, että vastustajalla on niin kuin kaksi kertaa enemmän ammattilaismatseja kuin runtilan matseja yhteensä kaikissa lajeissa, niin tota, se kokemusero on niin kuin valtava ja muutenkin niin kuin tota, olin kyllä niin kuin huolissani, että tota, miten Juhamatille käy, mutta tota, mut siis tosiaan, että kun hänelläkin oli kuitenkin niin kuin joka erässä oli hetkessä, teki hyviä suorituksia, niin tota, mun mielestä oikeastaan niin kuin Suomen miesten paras onnistuja niin oli, vaikka tappio tuli, mutta tota, silti niin kuin suorittaminen oli loistava. Ja tuota, Viinikainen, niin kuin ennustinkin, niin tuota, hän oli tosiaan siinä avauskierroksen matsissa niin tuota, parhaiten sitten pärjäs tyrmäs vastustajansa. Tosi hieno kiertokyynärpää, että tuota, polakki siihen pyörtyi. Ja hänhän oli myöskin voitolla jo siinä vaiheessa. Et se oli kolmannes eräs ja hän oli voittanut molemmat ensimmäiset erät, että oli niin kuin, että se ei ollut mikään tuuriosuma, vaan tuota oli niin kuin parempi ottelija. Pokilla sitten tuota, Varats oli vaan parempi, että tuota, ihan järkevä taktiikka, että Pokki lähti niin kuin tuota, tähän klintsi painiin kaksi ekaa erää ja sitten tuota, koska siinähän oli niin kuin lähempänä kuin sitten siinä tuota lyömispotkimispuolessa tätä Varatsia, mutta tietenkin se, että kun oli kaksi erää kuitenkin hävinnyt, vaikka ei hirveän suurella marginaalilla, mutta hävinnyt kuitenkin, niin sitten ei ole muuta mahdollisuutta kuin tyrmätä. Et tuota, se on mun mielestä IFMAn pisteytyksessä pikkusen huono se, että tuota, käytännössä, jos sä oot kaksi erää hävinnyt, niin sä et voi voittaa millään muulla kuin tyrmäyksellä. Koska siinä käytännössä, jos sä voittasit 10-8 sen viimeisen erän, niin ne pisteytykset, en mene tarkemmin tähän systeemiin sen yksityiskohtiin, mutta käytännössä se, että 20-9 erää on arvokkaampi kuin 10-8 erä. Eli tota, se, jotka on vienyt 10-9 kaksi erää, niin voittaa, vaikka sä vetäisit 10-8 viimeisen erän. Tämä ei mun mielestä ole oikein hyvä, että se sitten tuota, pakottaa aika lailla erikoisiin taktisiin ratkaisuihin, että siellä haetaan sitten kiertokynärpäätä ja muuta, millä tyrmättäisiin. Ja tuota,
Itse ehkä näkisin, että siinä joku muunlainen ratkaisu voisi olla parempi. Esimerkiksi potkunyrkkeilyssähän se menee sillä tavalla taas, että jos pisteet on tasan, niin viimeisen erän voittaja voittaa sitten matsin, mikä jo helpottaa sitä tekemistä. Mutta se siitä. Niin sitten tämä Karin toinen matsi, niin siinähän tuli sitten hallitseva maailmanmestari vastaan, ja se oli sitten aikamoista kyytiä Karille, että siinä oli tasoero aika brutaali. Ja eli sehän keskeytyi, niin kuin, että Kari kävi sillä luvulla eka erä, siellä sitten tuomari pisti sen erätauolla poikki, että katsoi, että siinä on liian iso tasoero ja vaarallista toimintaa. Sitten vielä noista naisten matseista pitää mainita. Eli siinähän oli molemmilla näillä maailmanmestareilla Tessalla ja Annalla, niin siinähän oli walkover tuomioita. Että Annallahan oli sillä lailla, että niinku semifinaali meni walkoverilla. Ei tullut vastustaja jostain syystä, eikö päässyt painoihin vai oliko sairastunut vai oliko loukkaantunut vai mitä, mutta ei kuitenkaan otellut. Finaalissa sitten kuitenkin voitto. Et tästä joku voi tietysti, että no joo, se otteli vain yhden matsin ja voitti maailmanmestaruuden, mutta sehän ei ole missään nimessä niin kuin ottelijan vika. Et eihän se voi niin kun mitenkään vaikuttaa siihen, että jos joku vastustaja ei tule kehään, niin minkäs teet? Se on isoissa naisissa, tietysti se, ne sarjat on pieniä, ja sarja ei varmasti ole niin kun, tasollisesti kisojen kaikkein kovin, mutta hän on joka tapauksessa sen sarjan maailman paras. Siinä ei niin kuin mun mielestä ole mitään nokan koputtamista. Tessallahan kävi sitten sillä tavalla, että finaaliin ei vastustaja tullut, mutta hänellähän oli niin kuin 4 voittoa jo alla ja niistä 3 tyrmäyksellä tai erilaisilla keskeytyksillä. Mä en muista, mitkä ne viralliset tuomiot oli, mutta joka tapauksessa niin ehdottomasti niin kuin molemmat ovat tittelinsä ansainneet. Sitten kuuntelin ylilyöntipodcastia tuoreinta, en muista sen numeroa, olisiko joku 104 tai jotakin, kuitenkin viimeisin ylilyöntipodcast, niin siitä sain tietää tällaisesta, mä en ole tästä aikaisemmin mistään kuullut, että nämä Combat Academy, Korventauksen Niko ja sitten Abtifara Kalif, että he olis halunneet osallistua MM-kisoihin, mutta Tainyrkkeilyliitto ei sitten heille edustusoikeutta myöntänyt. Ja tämä on tosiaan ainoa mistä mä oon tästä kuullut. Ja tässä nyt vähän mitähän omat ajatukset, niin kuin, kun tässä on se, että mä en tiedä, että kumpaan sarjaan he olisi niin kuin ollut menossa, että miesten sarjaan vai tähän alle 23-vuotiaisiin, koska käsittääkseni molemmat jätkät on alle 23-vuotiaita. Et miesten sarjassa taso on niin kuin aika jäätävä. Ja tässä mä niin kuin ymmärrän jo tämmöisen turvallisuusajattelun, että esimerkiksi Pokin sarja, Pok tosiaan hävisi sille Varatsille, joka hävisi sitten unkarilaiselle ottelijalle, joka puolestaan hävisi tällaiselle taimaalaiselle kuin Tanantsai Ratsanon. Ja tämä Tanantsai on viime vuonna otellut Lumppinin mestaruudesta, siis joka nyt on niin kuin tainyrkkeilyssä yleisesti pidetään kovimpana tittelinä, mitä on. Hän tosin hävisi tämän matsin, mutta joka tapauksessa niin kuin äärimmäisen kova ottelija ja tämän tason kundeja siellä on niin kuin, siellä sarjoissa, niin sitten voi miettiä, että jos vapaa-ottelussa IMMAFin näissä
maailmanmestaruuskisoissa, että jos sinne tulisi semmoinen ottelija, joka on viime vuonna otellut UFC:n mestaruudesta, että joku tyyli Alexander Gustafsson tai Joel Romero tai joku tällainen, niin siinäkin varmaan sit aika tarkkaan niin kuin mietittäisiin, että kuka suomalainen amatööri pystyy ottelemaan tämän tyypin kanssa turvallisesti. Tämä siinä niin kuin on mun mielestä aika tärkeä asia, että tainyrkkeilyssä kuitenkin sä saat niin kuin laillisesti esimerkiksi hakata toista kyynärpäällä niskaan. Niin se, että jos siinä on niin kuin kovin iso tasoero, niin siinä voi niin kuin oikeasti lähteä henki. Silleen ymmärrän, että siinä saatetaan olla tiukkana. Sitten tuo alle 23-vuotiaiden sarja, että se olisi sitten ehkä ollut niin kuin jätkille tasollisesti sopivampi. Että siellä kiinnitin huomiota esimerkiksi 67-kilosissa, niin liettualainen Matas Pultaratsinskas niin oli hopealla. Hän on sarjaa alemman kaveri kuin esimerkiksi Niko, mutta hän kävi Helsingin King of Kingsissä ottelemassa ja voitti Sami Leinon, mutta se ei ollut kuitenkaan mitään yhtä maalia. Eli tämä Matas Pultaratsinskas voitti 2 ekaa erää ja Leino voitti sitten viimeisen erän. Kävinkin tätä läpi siinä podcastissa, missä kävin tätä Helsingin King of Kingsia läpi. Et luulisin, että niinku, täällä alle 23-vuotiaissa niin jätkät olisi voinut olla ihan hyvin niinku, mitalikandidaatteja. Mutta tosiaan mä en niinku, tämän päätöksen taustoja tiedä yhtään mitään, ja en tiedä sitä, että kumpaan sarjaan he olisivat sitten olleet niinku, halukkaita menemään. Niin se on vähän niin kuin en sitten sen tarkemmin halua tähän ottaa kantaa, että oliko tämä nyt sitten hyvä vai huono päätös, kun en tiedä asioista sen tarkemmin. Mutta joo, sitten vielä vähän tosiaan mietin, että kuinka niin kuin järkevää ja tarpeellista osallistuminen ylipäätään niin kuin miesten sarjoissa on. Koska niin kuin nähtiin, niin sen menestyminen mitalitasolle on todellakin äärimmäisen vaikeaa. Huomattavasti niin kuin vaikeampaa kuin naisten sarjoissa, vaikka niitä ottelijoita ei välttämättä ole niin kuin kauhean paljon enemmän, mutta siellä on niitä oikeasti niin kuin ammattilaisottelijoita, sellaisia, jotka niin kuin ne reenaa. Esimerkiksi tämä Varatsi, jolle Pog hävisi, niin hän saa ihan kuukausi palkkaa reenaamisesta. Että hän on niin kuin valtion työntekijä reenaamassa. Niin tämmöisen voittaminen suomalaisilla resursseilla on hyvin hankalaa. Sanoisin, että Suomessa on niin kuin ehkä 3 tainyrkkeilijää, joilla mun mielestä on realistiset mahdollisuudet mitaleille, jos ei oteta huomioon mitään tuuri juttua, että pääsen walkoverilla 2 ensimmäistä matsia tai vastaavaa, vaan sillä lailla, että niin kuin oikeasti matsia voittamalla tulevat mitaleille ja voittavat jonkun semmoisen, joka muuten olisi itse mitaleilla. Daniel Forsberg, Jussi Santalahti ja sitten Pog. Pogilla kävi vähän huono arpa onni, mutta toisaalta, että siellä oli ainakin 3 sitten kovempaa kaveria kuitenkin. Et kun tämä Varats hävisi tosiaan Unkarin Attila Norbert, muistaakseni nimeltään kaveri, ja tämä Attila sitten hävisi tälle Tanatsaille. Et ne oli ainakin niinku tasollisesti ainakin 3, todennäköisesti useampiakin parempia ottelijoita oli siellä, että vaikea on pärjätä. Et Danu ja Jussi on sitten siitä, eli heillä on isompi sarja, eli hän on 81 tai 86, niin siellä se taso ei ole ihan niin jäätävän kova kuin noissa keskisarjoissa, ja ottelijoita on vähän vähemmän, että se jonkun verran niin kuin helpottaa sitä. Näistä melkein sanoisin, että Santalahella on kaikkein parhaat mahdollisuudet, koska Forsbergin tyyli ei mun mielestä sovellu tuohon IFMA-kisoissa ottelemiseen. Santalahella taas sitten soveltuu, hänhän on niinku tuommoinen hyvä klintsiottelija. Sanoisin, että hänellä ehkä niinku realistisesti on parhaat mahdollisuudet
mitalin tuomiseen. Nythän Daniel ja Jussi eivät olleet mukana ja en nyt sen tarkemmin tässä heidän tilannettaan tiedä, mutta olen niin kuin siinä käsityksessä, että molemmat on ainakin periaatteessa sitä mieltä, että he ei niin kuin halua maksaa siitä, että saavat otella, vaan pikemminkin heille pitää maksaa, että he ottelevat. Niin siihen nämä IFMAN-kisoihin osallistuminen niin voi olla hieman hankalasti sovellettavissa sitten Suomessa. Et ymmärrän kyllä hyvin tämän ratkaisun, että se ei heitä ehkä sitten niin kuin ihan kauheasti houkuta enää tässä vaiheessa uraa. Et vähän hankalaksi kyllä näen niin kuin, että ehkä sitten melkein ite niin kuin suosittelisin sitä, että kiertää ammattilaiskehiä mahdollisimman paljon ja nostaa siellä sitä omaa tasoa niin, että on niin kuin, ja jos sitten siinä hommassa pärjää niin, että tai alkaa olla niin hyvä, että se mitali sieltä MM- tai kisoista on niin kuin todennäköinen. Että sä oot ainakin niin kuin hyvä mitalikandidaatti ihan ulkopuolisen silmin katsottuna. Niin sit siinä voisi ehkä olla niin kuin järkevää osallistua, että koska se MM-mitali on kuitenkin niin kuin sinänsä arvokas kaikki se, että lehdistö ja sellaisen kiinnostusta se herättää, niin et siinä on niin kuin puolensa kyllä. Mutta sitten taas, että se MM-kisojen sija 9-16, niin se ei taas sitten niin kuin ole kauhean hyödyllinen. Et mä niin kuin ite lähtisin siitä, että niin kuin kannattaisi ehkä tosiaan niin kuin harkita muita reittejä uralle ja sitten jos niin kuin oikeasti on niin kuin ainakin hyvä ehdokas mitaleille, niin sit lähtee koittamaan. Sellaista. Kovat on kisat tosiaan, ja mutta tässä oli mun ajatukset nyt näistä kisoista ja seuraavan kerran sitten jostain muusta. Ei muuta kuin moi moi!